Kirjailija Petra Forsten, ymmärrätkö, että kaikkea, mitä sanot, voidaan käyttää lukemisen edistämiseen? Kyllä. Oletko kirjoittanut hiljattain uuden teoksen? Jos olet, niin tunnusta ja kerro teoksestasi. Tunnustan. Olen kirjoittanut tämän esikoisromaanin Kadonneet tytöt, joka ilmestyy nyt huhtikuussa. Se kertoo tytöistä, vallankäytöstä etenkin yhden tyttöporukan kesken, ystävyydestä, halusta kuulua laumaan ja tarinoista, joita me kerromme itsestämme. Mutta se on myös yksinäisyyden kuvaus. Oletko syyllistynyt joskus valtavan inspiraation valtaan joutumiseen? Jos olet, niin paljasta yksityiskohdat. Täytyy myöntää, että olen useasti, varsinkin tämän teoksen kanssa, toistuvasti 6 vuoden aikana. Paras tunne itse asiassa nyt voin kertoa on se, että kun on pitkään hapuillut pimeässä, vähän niin kuin täällä pimeässä huoneessa, ja sitten yhtäkkiä jokin loksahtaa paikalleen. Se on maaginen tunne. Oletko syyllistynyt tai meinannut syyllistyä asiavirheisiin teoksissasi, tai onko faktan tarkastuksessa ollut aukkoja? Jos on, niin kakista ulos varoittavat esimerkit. No, tässä teoksessa tosiaan Kadonneet tytöt jatkuvasti liikutaan ajassa ja paikassa, joten totta kai siinä pitää olla tosi tarkkana, että ollaan oikeassa ajassa ja paikassa. Yksi lipsahdus meinasi tulla. Voin sen kertoa. Hyvä. Tässä on yksi kohtaus, missä ollaan kutsuilla tai tämmöisessä ja niin kuin taidenäyttelyn avajaisissa. Ja siellä on viinitarjoilu. En tajunnut aluksi, kun kirjoitin, että hanapakkauksia ei ole ollut koko aikaa Suomessa. Tajusin, että oikeastaan vasta 2000-luvun alusta saakka ne on yleistyneet. Joten se kohta piti muuttaa. Siellä vain tarjoillaan viiniä nyt. Oletko julkaissut myös muuta kuin kuulustelun alussa paljastamasi teoksen? Kyllä. Täytyy myöntää, että olen yhden kaunokirjallisen esseen, essee häpeästä. Sen lisäksi olen julkaissut eri antologioissa novelleja. Aiomme julkaista tämän kuulustelun kaikkien kuultavaksi. Millaisen viestin haluat lähettää lukijoillesi? Musta on tosi ihanaa, että lukijat tarttuu mun teokseen ja lukee sen, koska mun mielestä kirjat on tehty luettaviksi. Ja vasta oikeastaan, kun lukija lukee kirjan, niin se herää eloon, koska sit lukija ikään kuin täydentää sen omalla tulkinnallaan sen teoksen, minkä mä oon kirjoittanut. Mä toivon, että lukija saa tuosta kirjasta paljon, että se koskettaa häntä, herättää toivottavasti ajatuksia, ehkä tunnistaa jotain itsessään tai jossain muissa kokemuksissa ja myös viihtyy sen parissa. Toivottavasti tosiaan viihdytte tämän kirjan parissa hyviä lukuhetkiä. Nyt virallinen osuus on ohi ja me halutaan nyt onnitella esikoisteoksen johdosta. Oi et. Paljon onnea. Voi kiitos. Tämä on mun ensimmäinen ruusu. Yes. Kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Mahtavaa.